Suomen ennätysyritys. Juha Isolehto. 2.30 ensimmäinen yritys. Äskeisen kaltainen hyppy, niin se menee. Kyllä, varmasti menee. Suomen ennätys vuodelta 90, ja se on nimenomaan tämän miehen Juha Isolehdon nimissä. 1,91 on miehellä mittaa, painoa 77 kiloa, loistavat korkeushyppyjän raamit. 4 kertaa peräkkäin hän on voittanut tämän lajin Suomen mestaruuden, ikä 27 vuotta. Isä Aatto Isolehto on miehen valmentaja. Hän muuten ylitti karsintarajan MM-kisoihin, se oli 2,27. Sillä tavalla. Hyvä huomio tuolta. Kiitos, Antsu. Ja nyt katsotaan sitten Juha Isolehto 2.30. Hiipivät vauhtiaskeleet. Ponnistus. Ja menee yli. Loistavaa. Suomen ennätys. Ja hieno voltti. Voltti ei tullut aivan jaloille. Tuo voltti taaksepäin suori vartaloin. Vaikeusaste 3.3. Hienoa. Juha Isolehto. Katsokaa. 2.30. Suomen ennätys. Ja yli. Siinä se on. Ja lisää tulee muuten.